Mihin törsäät rahaa? Vaatteisiin ja ruokaa. Mikä on ollut semmoinen niin kuin eniten aivopiaru rahatörsäyskeissi, mikä sulla on ollut? Mikähän se olisi? Hei, mä tiedän, jo ihan älytön juttu. Ei vitsi, laukku. Yksi Christian Diorin laukku. Okei. Okay. Oltiin ystävien kanssa Dubaissa, hirveessä hiprakassa. Siinä oli Christian Diorin siis tämmönen liike. Ja oltiin sitten jo päivä siinä juulittu ja tanssittu ja sitten ilta läheni. Ja sitten ystävä oli, että hei, mennään ihan nopea käymään. Mä olin koko päivä sanonut, että ei vaan sit mennä tonne. No sitten me mennään, sit mä olin etsinyt semmoista valkoista laukkuu. Ja sitten siellä oli semmoinen Christian Diorin semmoinen valkoinen laukku. Ja musta se niinku näytti tosi kivalle siitä. Mm. Ostin sen sitten aamulla silleen, että ei perkele. Paljon se maksaa? 5 500 euroa. Ja mä en tykkää siitä yhtään. Mä oon käyttänyt sitä 2 kertaa. Se on musta ihan kauhean.